vartioida myöskin tiiviimmin tässä. Se on painostava, sen haukkuminen pitää olla jatkuvampaa ja energisempää. Se on diisseli siinä toiminnassaan ja okei, se on sille luontainen ihan selkeästi. Sen pitää olla, tai sanotaan näin, että sillä on hieman puutteita ohjattavuudessa siirryttäessä pois, koska ohjaaja joutuu sitä jalalla ohjaamaan. Se on erittäin tarkkaavainen pakoa, arvosana hyvä. Maaliminen paa se, että hyvin energisesti, täydellä voimakkaalla otteella. Ylimenovaiheessa ennen irrotusta rauhallinen, irrottaa nopeasti ja sen jälkeen partioi sitten varmasti eri. Hyökkäyksen torjunta vartiointivaiheessa, mistä tässä energinen, kuormituksessa täysin voimakas, välinpitämätön ote. Ylimenovaiheessa rauhallinen, irrottaa nopeasti ja vartioi vain. Erinomainen. Hyökkäys koiraa kohti liikkeestä. Tarkkailuasennossa vielä rauhallinen. Hyökkää energisesti. Tässä saa hieman vajan otteen, se parantaa sitä. Myöskin ennen irrotusta se tekee otteen korjauksen, pyrkii parantamaan. Siinä sun pitää taktikoida sillä tavalla. Tarttuu kiinni, pidä selvä tauko, kun vaikka maalimies on pysähtynyt, ja anna sen hivenen reagoida. Se korjaa otetta. Sen jälkeen sen pitää saada vahvistus sille, saa pitää hetken. Silloin siinä ei tule sellaista hätäistä tilannetta, että tarttuu kiinni nopeasti. Ja siinä vaiheessa sen pitää yrittää korjata. Anna sille mahdollisuus